Mitäs kaikkea täällä näyttelyssä on tällä kertaa esillä? No, täällä nykyään kerätään hyvin paljon postikortteja ja postikortit näyttelee täälläkin aika isoa osaa, mutta on myöskin varsinaisesti postimerkkikokoelmia. Tässä juuri kokoelma, joka tässä on mun vierelläni, käsittelee toista maailmansotaa. Ja myynnissä ilmeisesti myös Jyrämäen vesitornia kuvaava merkki. On, kyllä. Minkälainen historia sillä merkillä on? No, sillä merkillä on mielenkiintoinen historia. Valkeiset filatelistit etsi näyttelypaikkaa keväällä ja varmistui, että päästään tänne Jyrämäelle. Ja postilla oli sitten, tai on tapana, että joku rakennus on siinä esillä postimerkin päivän postimerkissä. Ja mä ehdotin sitten postinhoitajalle tätä asiaa ja postinhoitaja sanoi, että ota kuva, niin järjestetään merkki. Ja sitten kun lähdin sitä postimerkkiä varten ottaa valokuvia, niin noin 70 sitten oli sellainen, joka vastasi minun näkemystäni.